Latinkatu 20 B Espoo on tällä kertaa hissi. Se on tällainen valmis, siinä vähän kynnystä tuossa tuollainen pieni kynnys ja sininen väritys. Puhutin 1973 VS 3319. Neljä henkilöä tai 320 kilogrammaa, mutta tämä on kyllä aika pieni hissi. Joo. Tänne ehkä kaksi tai maksimissaan kolme mahtuu. Niin. Tämä hissi on vaan 19... tai tämä on niinku... tämä mulla on... Tämä on vaan... tämä on 19 hissi mun paneelin jälkeen, kun mulla on samalla paneeli. Joo. Jonka sarjanomero on VS 3300. Full first short at 320 kilograms. Mennään sitten vaikka tuonne 8 ja sieltä parin kerroksen kautta alas. Kuulitetaanpas mitä täällä näyttää. Okei. Vaikka kolme. No full ride. Mitä? No full ride. No full ride. Heti jatkaa matkaa. Ja sitten saavutaan K-kerrokseen. Joten se hissi alkaa olla siinä. Jep.